Netflixiin putkahti todella tuoreesti tämmönen mun silmissäni pseudoanime. Sen nimi oli Se perustuu tietokone kautta konsolipeliin. Ja mähän omistan tämän Dragon Dogman, niin kuin näkyy. Tässä on vaan se ongelma, että tämä Dragon's Dogma, mikä mullakin on, niin se on vielä paketissa, eli mä en ole pelannut sitä. Tämä on tehty Pleikka kolmoselle, eli tämä on tosi vanha peli, ja mä oon omistanut tämän tosi kauan, ja mä oon tämän jostain Alelaarista homman. Ja tämä on vähän tämmöistä elämää, että mullakin on jossain kirja, jota mä oon niin kuin lukenut puoleen väliin, ja tämä on vähän niin kuin sama, että on nostettu joku kirja, kiva lukea joskus, sit se on vaan jäänyt roikkumaan, kun sitä lukujonoa ja pelijonoa on niin paljon. Ja näissä menee aika helposti paljon aikaa. Ja mä en sen takia pysty yhtään sanomaan, että onko se kuinka tottelevainen tälle pelille. Ja tämä on sinänsä aika jännä juttu, koska on olemassa semmoinen kirjoittamaton ja jossain määrin myös kirjattu ja esiin sanottu sääntö, että tietokonepeleistä tehdyt elokuvat ovat yleisesti ottaen kammottavan huonoja, ja sama koskee kaikkia muitakin adaptaatioita. Eli siinä on jotain semmoista, että se mikä toimii pelissä, niin se rakenne sillä tarinalla ja sillä maailmaan tutustuttamisella on niin erilainen, että sitä on todella todella vaikeaa elokuvallistaa. Tätä peiliä nähden voisin sanoa, että Dragon's Dogma on itse asiassa aika onnistunut sarja. Ja mä en tiedä, että johtuuko se siitä, että se on ottanut skenen ja ruvennut kirjoittamaan omaa tarinaa, vai onko se oikeasti semmoinen, että se nojaa siihen peliin jotenkin oleellisesti. Tätä en osaa sanoa, koska en ole sitä peliä pelannut. Mutta joka tapauksessa tämä Dragon's Dogma oli aika kiva, melko lyhyt sarja, semmoinen mitä soisin enemmänkin tapahtuvaksi. Eli monestihan etenkin animessa on vähän ongelmana just semmoinen tietty inujashautuminen. Eli siinä on ihan kiinnostava alku ja se alkaa vahvasti. Ja sitten se ei koskaan lopu ikinä. Siinä tulee aina vaan se hirviö joka ikiselle viikolle niin kuin kerta toisensa jälkeen. Ja se tarina ei oikeasti etene, vaikka se väittää joskus, että se mukaan jotenkin etenisi. Mutta mitään konkreettista edistymistä niin kuin narratiivisessa tai maailmankehityksellisessä tai missään muussakaan mielessä ei vaan niin kuin tapahdu. Ne samat hahmot tekee samoja asioita ja sitten siihen vaan ladataan semmoinen eeppinen kielipeli siihen ympärille. Ja se on vähän semmoinen vaivaannuttava asia, ja sen takia oli tosi kiva nähdä tämmöinen kompakti sarja. Ja tämä nyt on semmoinen, että mä nyt katoin sen koko kompaktin sarjan melkein putkeen, ja se on ihan lepposaa katsottavaa, ei niin kuin voi moittia ollenkaan. Siinä jo ihan ensimmäisestä jaksosta lähtien, niin siinä oli sellainen selkeä rakenne, että siinä on selkeästi tämä yksi päävihollinen, joka on se lohikäärme, ja sitten tämä meidän sankari esitellään siinä ensimmäisessä jaksossa, ja sen jälkeen se käy yhden toisensa jälkeen eri kuolemansyntejä. Ja se ei suoraan alleviivaa nyt, että tässä nyt taistellaan kuolemansyntejä vastaan, mutta joka ikisellä jaksolla on selvä teema, ja sä tunnistat sen teeman aika helposti, ehkä vähän alleviivaavankin helposti, että se on ehkä vähän heikkouski tässä sarjassa. Ja sit sä vaan mietit tavallaan siinä jossain jakson 5 kohdalla, että hetkinen, kohtahan nämä kaikki on läpikäyty, että mitähän tää aikoo jatkaa sen jälkeen. Ja se ei jatka. Täydellistä. Näin tehdään hyviä juttuja. Elikkä kompakti muotti, johon se koko tarina mahtuu, se käydään järjestelmällisesti alusta loppuun selkeästi määritellyssä maailmassa. Tämä on kaunista ja hyvä. Siinä onnistuttiin kääntämään tämmöinen klassinen tarinankerronta perinne jossain määrin raikkailla tavoilla. En tiedä, onko se sitä pelistä napattu vai muuten, mutta se oli ihan hauska idea. Koska me kaikki ollaan totuttu siihen, että meillä on lohikäärme, joka on kristillisessä symbolissa ihan suoraan sanoen itse perkule. Ja siinä on hyvin voimakas semmoinen juttu, että me yhdistetään se siihen paholaiseen ja sitten samanaikaisesti, jos siihen liitetään tämmöinen kristillinen kuvassa tämmöistä kuolemansynneistä, niin meille tulee hyvin vahvasti semmoinen ajatus semmoisesta vahvasta stoalaisesta sankarista, jolla ehkä on pimeä puoli, mutta hän pitää sitä kontrollissa ja kurissa, ja sitten hän taistelee näitä kuolemansyntejä vastaan, ja sitten hänestä tavallaan tulee hyveiden champion. Dragon's Dogma pelaa tätä peliä, kunnes se paljastaa, että missään vaiheessa ei ollut kysymys tästä. Ja se on todella kaunista.
Eli ideana on just se, että tämä Araisen on itse asiassa aika tämmöinen pimeä hahmo, ja se itse asiassa, mitä se matka sinne lohikäärmeen luo tekee, on se, että se rikkoo sen ihmisen luottamuksen ihmiskuntaan askel kerrallaan. Eli joka ikinen kuoleman synti, minkä se maailmassa näkee, on todiste siitä, että maailmassa on karseutta, ja kun se taistelee sitä vastaan, ja usein sitten miekalla päihittää sen hyvinkin messevästi, niin se vähän niin kuin sanoo, että tämä on oikein tuhota. Ja tämä loppukäännehän onkin se, että tämä tämmöinen sankari, jolla on tällaisia pimeitä ja vihantunteita ja muita, voi niin kuin vapautua tästä hänen vihakehostaan ja nousta tämmöisten eläimellisten ambitioiden yläpuolelle. Mutta ei sillä tavalla, miten meille tavallisesti opetetaan. Tappaa se lohikäärme ja sitten maailma on vapautunut itsestään perkunasta. Tästä koko idea on se, että kun tämä Araisen tappaa sen lohikäärmeen, niin se sit sisäistää sen lohikäärmeen itseensä ja hänestä tulee se seuraava lohikäärme. Ja ero ei tavallaan ole kovin suuri. Tämä on todella hauskaa, koska tämä avartaa semmoisen filosofisen pulman, mikä tuntuu riipivän ja tuottavan suuria ymmärrysvaikeuksia länsimaiseen ajatteluun tottuville ihmisille. Ja tämä ajatus on nihilismistä. Useinhan meille ajatellaan, että meillä on kristinusko, joka taistelee hyvän puolella, ja sitten aina selitetään, että jos me poistetaan tämä uskonto, niin meille jää nihilismi. Mutta sitten samanaikaisesti se nihilismi usein esiintyykin jonain ihan muuna kuin nihilisminä. Ja tässä tulee just semmoisia juttuja, että sittenhän sä vaan raiskaat ja tapat ihmisiä. Sä oot nihilisti, sä voit tehdä ihan mitä sua lystää. Ja tavallaan se, että sä pääset nihilismistä tähän surmaamiseen, on tosi outo. Ja Dragon's Dogma alleviivaa sen, että useimmiten, jos me puhutaan esimerkiksi himosta tai ahneudesta tai mässäilystä tai mistä tahansa, niin niiden takana on eläimelliset ambitiot ja tavallaan kulttuuri on isolta osalta sitä, että me pidetään tätä meidän eläimellistä puolta kurissa, jolloin se taantumus ei olekaan nihilismiin. Se semmoinen ambitioiden ja nälän ja kiiman maailma on täynnä merkitystä. Se on merkityksellistä, että sä pääset harrastamaan seksiä. Se on merkityksellistä, että sä saat juoda itse skänniin. Se on merkityksellistä, että sä voit vetää semmoisia huumeita, jotka täyttää sun jokaikisen unelman. Mikä siis oli yksi jakso tästä sarjasta. Oli omistettu siihen, että siellä on semmoinen huume, joka laiskistuttaa ihmiset ja ne saavuttaa kaikki ne ihanat asiat, mitä ne muuten joutuisi työllä ponnistelemaan. Ne saa ne kokemukset ilman sitä työtä. Ja tämähän on tosi kaunis symbolinen esille tuonti siitä tosiasiasta, että se lohikäärme, joka on vapautunut siitä, että sen ei tarvitse lisääntyä, sen ei tarvitse syödä, se ei tarvitse mitään tästä perinteistä nourishmenttia tai mitään muutakaan. Se vaan on. Ja se tappaa ihmisiä, koska se on hänen luontonsa. Se vaan tekee sitä. Se voisi tehdä jotain muutakin, mutta se on lohikäärme. Ja tämä tekee siitä lohikäärmeestä tämmöisen nihilistisen übermenschin, joka on kaiken hyvän ja pahan tuolla puolella. Kun taas sitten tämmöinen synteihinsä vaipunut tyyppi elää dekadenssissa. Ja tämä dekadenssi on äärimmäisen merkityksellistä ja täynnä erinäköisiä tämmöisiä luonnollisia ambitioita. Ja tämän Araisenin kaatumisen ongelma on nimenomaan se, että hän ei pysynyt hyveellisenä, vaan hän taisteli sen takia, että hän halusi kostaa tai hänellä oli ylpeys tähän. I'm going to kill that monster. Hän ajatteli itseään, että hän haluaa saavuttaa semmoisen tietyn oikean hyvän miehellisyyden. What it means to be a man. Hän haluaa kostaa ja hänellä oli tämmöisiä kiukun ja muita vastaavia tunteita. Something seems different about him. Mitkä ohjasi tätä koko hänen toimintaansa, koko sen sarjan alusta loppuun asti. Ja mehän nähdään sen sarjan aikana, miten se pikkuhiljaa syö sitä. Siitä tulee koko ajan pikkasen semmoinen, että se haluaa vähän vähemmän auttaa muita, kun se on huomannut, että se ei oikein niin kuin muuta mitään. Ja kun sä poistat yhden pahan, niin toinen tulee tilalle ja se on vain yhtä sellaista myllyä. Ja vaikka on kuinka hyveellinen, niin se saattaa sortua vaikka johonkin ahneuteen. Ja jokaisella on joku heikkous. Ja se riittää, että se on se yksi heikkous. Susta tulee lich. Sillä, että sulla on pikkasen semmoinen käsitys, että sä oot elänyt aaterissa, sä tiedät, mitä on varakas elämä. Ja sit sä joudut elämään
jonain kolmantena poikana jossain karuissa oloissa sun aikuisuuden sen takia, että sun syntymäjärjestys on väärä. Sä oot vähän silleen knack of money. Se riittää. Hyvästäkin sankarista, joka on tehnyt ihanteellisia hyviä tekoja koko elämänsä, saattaa tulla seuraava Lish. Ja siis tää on yksi toinen jakso siitä sarjasta. Ja tää maailma on täynnä tätä. How am I still alive? I shouldn't be here. Ja kun sä ymmärrät tämän Dragon's Dogman, niin sä ymmärrät minkä takia. Aika iso osa meidän arvokeskustelustakin on tosi hämärää just sen takia, että ne ei kerro, että vaikutaanko me dekadenssiin vai tuleeko meistä lohikäärmeitä. Ne, jotka valittaa, että nyt me menetetään jotain oleellista, kun tämä Jumala on kuollut ja mihin me siivotaan se kaikki veri. Ja meidän tarvitsisi siivota sitä verta, me syödään se. Have you heard? The monster has returned.